se on K-R-I-S-T-A, joka tulee tiputtaa, kaikki muut tiputtaa. En anna sääliä, mä tulin voittamaan, kun palaa käämi, tervetuloa koittamaan. Vaikka on misu, ei kansi hämäntyy, tää tyttö osaa jipot äkkiä, se takki kääntyy. Ja sit kun kääntyy takki, heilahtaa myös tukka, sit kun alkaa räppi, matsi antaa tulla. No sittenhän mä sipsipussin otin ja sitä koskevin. Sitten söin ne sipsit sieltä, olin ihan että. Oi oi oi, hyvin alko! No, mutta sitten kävi näin. Sipsi täytti mahani, mä lihoin ihan hirveesti. Ja sitten kaikki kaverit mut jätti yksinäni näin. Ei ollut enää ketään mulla, koska olin lihava. Mikä on tää opetus? On maailma julma. Tervetuloa 13-vuotiaat ja muunkin ikäiset uuteen kouluunne. Minä olen koulun vararehtori Krista Kosonen. Ja nyt onkin aika puhua ensimmäisestä aiheesta, nimittäin opettajista, jotka usein näyttävät täältä joskus vähän paremmalta kuin minä. Tässä pieni huumori, pojat siellä. No niin, mutta kuitenkin täytyy varoa, että tilanne ei etene tähän. Oli opettaja sitten kuinka hyvän näköinen tahansa tai oppilas. Niin kuin. No niin, tällaista välttäkäämme aina yläasteella. Ne jutut jätetään sitten, niin kuin hän tietää, vasta lukiolaisille. Hän on hyvin kypsä näköinen ikäisekseen, ollakseen 17. Eli muistetaan, että kuitenkaan näin vanhaksi ei tarvitse mennä, että sitä pientä hellyyttä voi sille ihastuksen kohteellekin omistaa ja osoittaa. Mutta kyse ei ollut tarkoitukseni puhua siitä, vaan oli tärkeämpiä opetuksia kuin tämä hellyyden osoitus. Nimittäin se, että mikäs, että ei pidä ahnehtia kaikkea opintosuunnitelmaan itse ja jättää muille vain ruoto, sillä on itsekästä ja kuin työntäisi piikkiä toisen lihaan. Minä olen rehtorina sitä mieltä, että kaikkien pitäisi harjoittaa reiluuden periaatteita. Kiitos. Krista Kosonen. Joku paljon hyvää putousta toisille syöksyä syvää. Kuka on kieron? Vielä suloisin se yhdistelmä takula tuhoisin. Kaikki pelin pöytään noppaa, kun ansa laukee, niin sormet poppaa. Minä selviydyn. Missä on vessa?